se kun tapasi uusia ihmisiä, niin se oli tosi... Tyypit oli niin tuomitsevia, kun oli lähtenyt. Tiedätkö, ajaa, että sä et ole missään. Se oli... Ja sitten yhden puolen vuoden jälkeen, kun mä menin sitten Laureaan, sit mä muistan, baarissa yksi tyttö sanoi tosi suoraan jotain. Siis sä olit lääkiksi, sä vaihoit johonkin AMKiin. Se jotenkin tolle tosi niin kuin tuomitsevasti halvetsevasti. Joo, se kaverit oli kyllä vähän jotain, että hei, että no se ei ehkä tykännyt ja jotain. Yritti olla vähän mun puolella, mutta aika monella oli tommonen. Mä itsekin varmaan sanoisin noin, sille face value, jos mä en tiedä, kuka sä oot ihmisenä. Ja joku sanoo silleen, että hei, mä olin lääkeksessä, mutta mä vaihdan AMKiin. Mä sanoin, okei, okay, why? Joo, se oli niin kuin tosi raskas ton takia, kun mä olin silleen, mä en jaksa tavata ketään uusia. Tai mä en halunnut puhua koko aiheesta, kun mä mietin, että oikeesti. Että mulla oli mun mielessä semmoiset suunnitelmat, mihin suuntaan mä meen. Ja mä toteutin niitä, mä en tarvinnut siihen mitään niinku super hyvää koulutusta, tai että mun olisi pitänyt olla Aallossa, eikä AMKissa ja tälleen. Että mä loin oman suunnitelman, ja mä seurasin sitä ihan sama, mitä muut ajatteli. Ja nyt vasta, mä sanoisin, että mä oon ehkä vuoden tai kahden päästä siellä oikeasti, mitä mä visioin silloin, tai mistä mä unelmoin silloin 7 vuotta sitten. No okei, se on muuttunut matkan varrella vähän eri suuntaan, mutta aika lailla ne, mitä mä halusin, eli elää vapaasti, käyttää niin kuin mun aikani, miten mä haluun ja missä mä haluun, paikasta riippumatta, ja saada elantoa asioissa, missä mä nautin.